Tiistai-aamupäivä on menossa, harmaa päivä. Vettä tihuttaa ja sä heiti sen perinteisen viikon kauppareissun. Ei ole aikoihin tullut tehty kauppakassivideoon, niin kahataan mitä sieltä tarttu tällä kertaa matkaa. Nämä ostokset oli tässä on kolme kassillista. Siinä on jotain semmoistakin, mikä riittää pitkäksi aikaa. 88,80 €. Ihan tarkalleen. Käyn vähän nyt nää läpi tästä. Tässä nyt on suurin piirtein viikoksi pitäisi nää riittää. Siellä nyt on edellisiä ruokatarvikkeita, mistä tehdään ruokaa. Siellä on muun muassa tulossa tällä hetkellä semmonen hirvenlihasta tehty semmonen niin sanottu, olisikohan se nyt sitten hirviruukku. No hirvenlihaa ja mausteita ja riisiä ja tuossa härkäruukkuu suunniteltiin tehtäväksi, mutta kun meillä tuota hirvenlihaa on 3 palasta, 3,5 gramman palasia pakkasessa, niin otettiin yksi nytten käyttöön. Ja varmaan yksi palanen sitten Karjalan paistiin mennyt jouluna. Kahataan nyt nämä ostokset. Eli siinä on tuksualakeksiä, iso paketti. Sitten on pinaattikeitto. Kevyt kermaa. Pikkuinen vaniljajukurtti. Hedelmäjukurtti. Banaanijukurtti. Sitten on 400 g sikanautaa. Yrtti tuorejuustoa. Siinä on yksi pikkuinen pataatti. Tehdään pataatti perunamuussia varmaan. On se ensi viikonloppuna. Mikäs päivä tänään se on? Tiistai. Niin. Ehkä loppuviikosta tai ensi viikon alussa. Maalaisviipaleita. No sitten on yksi pullo ananaslimonaatia. Pari porkki piimää. Sitten tullaan näitä maitoja. 1, 2, 3, 4, 5. Maidot oli siinä. Yksi pinaattikeitto lisää pakaste altaasta kaapista. Juhlamokkakahvi oli tarjouksessa, olikohan se 3,95 € paketti. 2 pakettia sai ostoon, niin taas ostin. Kaurahiutaleita, ihan perinteisiä. No, sitten on yksi karkkipussikin näköjään. Taas tipahtuu tuohon kärriin, kun ajoin siitä hylly ohi. Mysliä. Siinä oli eka kassi. Leiviarkkeja. Mansikkajukurttia. Kermaviiliä. Metsämarjajukurttia. Sitten on tämmönen. Mikä tää on? Joen leipuri, kotikauraleipä. Tää on myös ihan hyvä. Yhden kerran tää aikaisemminkin ostettu. Ruispaloja. 700 g sikanaakaa. Sitten on tämmöstä kaurajuomaa kahviin. Emäntä käyttää sitä. Itsekin on pari kertaa tää maistellut, mutta ei oikein omaa makkuun, niin tuohon kahvisekkaan ei ole hyvä. Kevyt kermaa, toinen purkki. 4 kappaletta tomaatteja. 376 g. 1,35 €. Tomaatit on kalliita. Pieniä tomaattia. No, juustoa. Kurkku.
euro 3 senttiä, 224 grammaa. Sitten on pussi klementtiiniä. Meetwurstia leivälle. Sitten on näitä kookoshiutaleita, jos satutaan vaikka joku päivä tekemään niitä kookospalloja. Sitten on Wilhelmin juusto grillimakkarapaketti. Siinä olikin se kassi. No, täällähän ei olekaan muuta. Viimeisenä sitten tämmönen valtava paketti omokoloria. Paljon sitä painaa. 3,720 grammaa. Riittää pitkäksi aikaa. Tää oli ottaa, mitähän tää maksaa. 18 euroa, mutta pikkasen vaija. Kyllä sillä pessyy monet kerrat, vaikka sitten niitä kalsareita tai jotain muut. Joo, siinä on nyt tämän reissun ostokset. Onhan siinä taas kassaa. Mutta kyllä niille nälkä siirtyy vähäksi aikaa. Mutta ei kun hyvää päivän jatkoa kaikille. Vähän laitetaan taas seuraavia askareita jossakin vaiheessa. Morjestaan!